Eli jatketaan sitä teemaa, jota aamupäivällä viriteltiin. Meidän pitäisi saada aikaan tuo muutos suomalaisessa vanhustenhuoltojärjestelmässä, että tehdään kyllä oikeita asioita ja oikealla tavalla, mutta niitä tehdään oikeiden ihmisten kanssa ja sillä lailla, että se ettei hukata mitään väärään tekemiseen. Ja sen lopputuloksena pitäisi olla sellainen järjestelmä, sellainen vanhusten palvelukokonaisuus, joka vakuuttaa Suomen kansan, joka luo luottamuksen siihen, että kyllä me hoidetaan. Ja kun tämä luottamus syntyy siihen, että vanhusten palvelujärjestelmä ottaa kopin, jos meinaa käydä huonosti, niin sitten kaikki muut voi keskittyä siihen, mikä on oma työ, vaikkapa johtamaan näitä palveluita itse tai tekemään jotain muuta, mikä elämään kuuluu, sen sijaan, että yrittäisi varmistella ja varavarmistella sitä, että entäs jos niitä vanhuksia ei nyt sitten tulekaan hoidetuksi kunnolla. Ja että pitää hakea palveluita varmuuden vuoksi ja ylimäärin. Jolloin oikea ja luotettava ja vaikuttava ja tuloksellinen kohdennus on hyväksi, ei vaan juuri niille ihmisille, jotka siitä palvelua saa, vaan se on hyväksi ihan kaikille. Ja siinä mielessä vanhusten palvelujärjestelmän asiakkaat on koko väestö. Kaikki me, jotka tehdään töitä omassa elämässämme tai hoidetaan omia perheitämme ja eletään omaa elämäämme. Ja kiusallinen reunaehto on se, mistä Juhan puhui, että niin, resurssit on rajalliset ja pitäisi ymmärtää, että millä tavalla emme tuhlaa, emme käytä väärin. Ja vielä kun muistetaan, että demografiakin tässä vaikuttaa niin, että kyllä niitä vanhoja ihmisiä vaan oikeasti on kohta aika paljon enemmän kuin mitä niitä on nyt tai mitä oli vähän aikaa sitten. Että reunaehdot tiedetään. Ja nyt me ollaan tilanteessa, että pitää arvioida palvelutarpeita, joko Anjan kuvaamalla Kaapo-palvelulla keskitetty alueellinen asiakas- ja palveluohjausjärjestelmä tai jollain muulla tavalla, niin kuin vanhuspalvelulaki sanoo ja sosiaalihuoltolaki sanoo, ja niin kuin oikeasti ollaan tehty, jollain tavalla on tehty sitä kautta aikojen. Mutta miksi ihmeessä pitää arvioida palvelutarpeet? Miksi ei vaan anneta sitä palvelua, mitä ihminen pyytää ja tarvitsee? No, se on juuri se reunaehto, että ei kaikkea riitä, ja pitää löytää järjestely, joka on reilu. Ja siis mä käytän pikkusen toisia sanoja joskus kuin mitä useimmiten, tuossa ehkä useimmiten käytetään oikeudenmukaisuus, mutta se, ja sekin on ihan hyvä sana. Mutta ennen kaikkea se, että se palvelu, joka tarjotaan, se tarjotaan kaikille olennaisesti samoin perustein. Se ei silti tarkoita sitä, että jokainen saa samaa, tai edes, että jokainen saa juuri samaa palvelua siihen samaan tarpeeseensa. Mutta ne perusteet, miten tätä palvelua diilataan, ne olisi samanlaiset. Ja läpinäkyvästi samanlaiset ja vakuuttavasti samanlaiset. Ja sitten toi nuukuusperiaate, että tarpeetonta palvelua ei pidä tehdä. Palvelutarpeita arvioidaan, ja nyt sitten ollaan siinä, miksi RAI-järjestelmää on alun pitäen lähdetty rakentamaan. Että tehdään se systemaattisesti niin, että huomataan myös se, että jollakulla ihmisillä on tarpeita, joita ei tullut huomatuksi. Piilevä tarve on myös ihan todellisuutta. Se, että arvioidaan ja kartoitetaan kunnolla ja huolellisesti kaikki palvelutarpeet, niin kuin meidän tulee tehdä, se kertoo siitä, että arvostamme
näitä asiakkaita ja heidän tarpeitaan. Ja kaikki ne tarpeet, jotka asiakkaalla on, ne on tärkeitä. Ei vaan se, mikä sattuu olemaan se, minkä hänen pääsylippuongelmansa tai mitä hänen tyttärensä sattuu tuomaan esiin, vaan kaikki ongelmat on tärkeitä. Ja sitten lähdetään miettimään, millä tavoin se isoin vaikutus saadaan aikaiseksi. Ja sieltä haetaan se vaikuttavuus. Ei, kaikkia palveluita ei kannata ehkä tehdä, ei ole varaa tehdä. Fokus siihen, mistä saadaan olennainen vaikutus, arkivaikutus siihen, että elämä voi jatkua. Sitten yksi syy, minkä takia kartoitetaan ja arvioidaan kaikki palvelutarpeet, on, että meidän pitäisi keksiä uusia keinoja, uusia neuvoja ja löytää oikea ratkaisu koko palveluvalikoimasta, johon kuuluu yksityiset palveluntuottajat ja kolmas sektori ja asiakkaan lähiverkosto ja asiakkaan omat voimavarat. Mistä se, joka ei ole palveluvalikkoa tietysti, mutta se on kuitenkin osa sitä ongelman ratkaisua. Ja sitten, kun ollaan johtamisen ammattilaisten kanssa tekemisissä, niin arvioidaan muun muassa sen takia, että syntyy keinoja seurata onnistumista, tehdä näkyväksi se työ, mitä on tehty. Ja tietää, että me onnistuimme paremmin kuin noi muut, tai me onnistuimme tällä kertaa paremmin kuin viime vuonna. Ja kaikki nämä syyt on otettava huomioon siinä, kun mietitään, mitä tehdään palvelutarpeen arvioita ja mitä siitä seuraa. Ja tämän dian se viesti on, että kaiken palveluiden kohdentamisen ja palvelutarpeen arvioinnista seuraavan asian pohjana on se, että tehdään kunnollinen kartoitus. Ollaan selvillä siitä, mitä kaikkea tämä ihminen tarvitsee. Riittävässä määrin sitten on tietenkin se, eihän meidän tarvitse koko elämä kertaa saada kiinni riittävässä määrin, jotta se asia tulee hoidetuksi. No sitten on kartoitettu tämän ihmisen palvelutarpeet RAI-välineillä ja muilla välineillä. Ja tiedetään, mikä hänen ongelmakokonaisuus on. Mikä on tälle tarveprofiilille se oikea palvelu? Semmoinen palvelu, jonka saa luotettavasti, minkä saa osallistaen sen asiakkaan, sillä tavalla kuin Sanna puhui, että vaikka hänellä olisi vaikeaa osallistua siihen päätöksentekoon, niin että saadaan hänet mukaan siihen. Mikä on oikea palvelu, joka ei kuitenkaan ole liioiteltu palvelu eikä kestä liian pitkään? Nehän sitten syö resursseja, jos maailman tappiin ruvetaan jatkamaan sitä palvelua. Mutta riittävästi ratkaisemaan ongelmat ja ei sitten viivytellä sen ratkaisun kanssa, koska kaikki odottaminen on huonoa monella tavalla. No, osaavasti siis juuri oikeanlaista palvelua pitää olla, taitavaa ja tuloksellista. Ja tämä pitää löytää. No, millä tavalla siis sille palveluprofiilille tämmöisiä asioita onnistutaansa? Ja yksi keino on, mitä kuulee paljon, että määritellään kriteerit. Kotihoitoa saa, kun on jokin toimintakykypistemäärä jotakin tai enemmän. Kuulostaako tutulta? Ja sitten tulee se kysymys, no mikä se on se oikea kriteeri tälle asialle? Tämmöinen määrittely on palvelulähtöistä, siis lähtee siitä, että milloin kotihoitoa saa, milloin saa hoiva-asumista, milloin saa omaishoidon tukea, milloin saa Kelan kuntoutusta. Ylittääkö sen kynnyksen siihen, että on oikeutettu siihen palveluun. Ja se
logiikka on se, että se ihminen tai hänen puolestaan joku hakee sitä palvelua, anoo sitä. Ja silloin se arvioiva ammattihenkilö joutuu portinvartijan rooliin. Pääsetkö vai etkö pääse? Pyhä Pietari sanoo, että oletko sinne päin tai toinne päin. Ja kriteeristä siis syntyy se kriteeri, joka määriteltiin, siitä syntyy kynnysarvo. Pisteet ei riitä. Mutta kynnysarvosta syntyy pääsylippu. Minä ylitin pistemäärän, olen siis oikeutettu palveluihin. Ja tämä erottelu, se on olennaisesti arvottavaa. Siis joku on oikeutettu ja joku toinen ei ole oikeutettu. Sä oot hyvä, sä oot huono, lampaat vuohet. Se on palvelukohtaisesti yksiulotteista. Yhdellä janalla liikutaan kynnyksen yli tai ei. Ja kaikki tämä johtaa siihen, että me tiedetään, siellä on aina ne poikkeukset, jossa kriteeri ei täyty, mutta silti pitää tehdä jotakin. Ja se, että joudutaan säätämään ja tekemään poikkeuskäsittelyitä, on aina lisää työtä, lisää riskejä epäreiluusongelmille, lisää riskejä siihen, että tulee vääriä kustannuksia, vääriä toimintoja. Ja vielä sitten on tämä, että tällainen lähestymistapa johtaa vähän hankalaan tilanteeseen, kun ne tarpeet muuttuu. Kun esimerkiksi kuntoutumista tapahtuu. Tai kun omaishoitaja sitten ei enää olekaan pelissä mukana. Tai tulee jokin muu semmoinen tilanne. Ja vaikeus ennakoida asioita. Nämä on tuttuja riskejä kaikille, jotka on kriteerien kanssa ollut tekemisissä, ja silti meiltä pyydetään, että no mitkä on ne oikeat kriteerit sitten, kun meidän pitäisi siirtää palveluiden painopistettä kotihoidon suuntaan. Olisiko muita lähestymistapoja tähän kuin se, että ajetaan itsemme tähän suohon, on se kysymys. Ja yksi vastaus on, että no meidän pitää yksilöllisesti räätälöidä nämä palvelut juuri sen asiakkaan tarpeisiin. Ja tämä on tietyllä tavalla se perinteinen sosiaalityön lähtökohta, että täytyy olla kokonaisvaltainen ymmärtämys ja yhdessä asiakkaan kanssa lähteä hakemaan juuri sitä, mitä juuri sinä tarvitset, ja tehdä päätökset juuri niistä asioista. Ja tässä toki on mahdollisuus silloin siihen, että todella lähdetään asiakkaan tarpeista liikkeelle. Ja tässä on käytettävissä aina sen asiakkaan ongelmien ratkaisemiseen koko se monipuolinen palveluvalikko, mikä nyt sattuu olemaan tiedossa. Tosin muistaen sen, mitä Pasi sanoi, että sillä yhdellä työntekijällä, joka kulloinkin sitä työtä tekee, sillä on kuitenkin oman ammattiperinteensä ja oman kokemuksensa tai muiden resurssien takia, sillä on aina vähän kapea katsanto, sillä ei kovin helposti ole niin kuin ihan niin monipuolinen palveluvalikko tiedossaan kuin mitä oikeasti on käytettävissä. Esimerkiksi ei kaikkia yksityisiä tai kaikkia järjestötoiminnan palveluita ole mielessä. Tällainen palvelu on vaikeasti rakennettavissa sellaisiksi yhdenmukaisiksi tuotteiksi, joita vakioidaan sitten ja joista saadaan sujuvia prosesseja. Ja tämä liittyy sitten siihen, minkä takia meillä on aika vähän tietoa sosiaalityön tuloksellisuusindikaattoreista, tilastoista. Ei tahdo saada sellaisia tietoja ollenkaan, ehkä juuri siksi, että se työ on luonteeltaan sellaista, että sieltä on hyvin vaikea tehdä mitään sellaista. Ja tässä on epäreiluusriski, koska sitten ei ole läpinäkyvää, että no miksi on tehty juuri tällainen räätälöinti tälle ihmiselle ja toisenlainen toiselle ihmiselle. Ja kuka on vastuussa siitä kustannuksesta, joka tästä syntyi. Ja tässäkin on sitten vaikeuksia rakentaa siihen sitä herkkyyttä reagoida, kun ihmisen palvelutarpeet muuttuukin. Kolmas ajatus, mitä se voisi olla, että jos palveluräätälöinti olisikin tämmöistä, mitä mä nyt on ihan vaan nimennyt tähän, että tämmöinen kuin ratkaisuhakuinen palveluräätälöinti, mutta lähtee liikkeelle siitä kartoitetusta tarveprofiilista, josta tunnistetaan, mitkä on tämän henkilön
asiakkaan keskeiset ongelmat. Tämä tehdään yhteistyössä asiakkaan kanssa parhaimmillaan niin, että hänen ilmaisemansa tarpeet, mikä on mun ongelmani, miksi mä en voi asua kotona, tuetaan hänen ilmaisukykyään tuetun päätöksenteon keinoilla Sannan ehdotusten mukaisesti ja niin poispäin. Käytetään koko monipuolista palveluvalikkoa ja etsitään sieltä, mitkä avainratkaisut tässä on näihin ongelmiin. Muutama ratkaisu, jotka veisi asiaa eteenpäin, jotka taas ylittäisi jonkin kotona asumista uhkaavan riskin. Ja tästä tällaisesta lähestymistavasta, jossa niin kun ne identifioidaan ne ongelmat, niin tyyppiongelmista kyllä muodostuu päätuotteita. Ja silloin, jos meillä on tunnistettu, että tämä ongelma, tällä ihmisellä on tämmöinen tyyppiongelma, plus lisäksi muutama muu ongelma, jotka on harvinaisempia, niin siinä on tarjolla aika suoraviivainen seurantamahdollisuus. Asetettiin tavoite, onnistuiko ratkaisu? Saatiinko tulos, mitä tavoite eteltiin? Ja aika luontevaa on prosessiin suunnitella se, että no sitten tavoiteajan jälkeen katsotaan, että no pitääkö tehdä uusi arvio. Tässä on riski sille, jos tämmöinen niin kuin markkinoidaan osana uusi suomalainen vanhusten palvelujärjestelmä, jossa keskitetty asiakaspalveluohjaus tarjoaa ratkaisuhakuista palveluräätälöintiä, on semmoinen imago, että nythän me ratkaisemme kaiken. Kaikki ongelmat on tänne vaan, tervetuloa, on ne ihan mitä tahansa elämän kaikilta alueilta. Ja sellaisia puhelinsoittajia saattaa ruveta tulemaan. Ja miten tämä riski vältetään, on haaste. Mutta tämä haarautuu siihen, että ne tyyppiongelmat voisi muodostaa asiakassegmenttejä, jotta ne toimis, asiakassegmentit, joista on tänään muutama kerran viitattu siihen, että meillä pitää segmentoida ja löytää sellaisia ryhmiä asiakkaita, jotka tarvitsee toisenlaista tai kolmannenlaista palvelukokonaisuutta. Jotta tämmöinen segmentointi toimisi, niin segmenttiryhmien pitäisi olla riittävän suuria niin, että ne toimii semmoisena vakiosysteemin, vakioprosessin pohjana. Liian eritellyt ja erilliset segmentit, ainakin niihin liittyy epäreiluusriskejä. Jotakin ryhmää suositaan ja jotakin toista ei, ja sitten niihin syntyy se, että henkilö sitten äkkiä kuuluu moneen segmenttiin ja se tuottaa omat ongelmansa. Mutta suuria ryhmiä, joilla on olennaisesti keskenään erilaiset, toisistaan poikkeavat ongelmat ja näihin erilaiset ratkaisuedellytykset. Ja sitten niiden pitää olla tunnistettavia. Semmoisia, jotka kansalaiset ja poliitikot ja strategiset johtajat helposti ymmärtää, että no niin, noi on oikeasti eri porukoita. Ja tässä on nyt ehdotuksia siitä, millaisilla ulottuvuuksilla tai millaisilla määritelmillä voisi olla tällaisia suuria, olennaisesti toisistaan poikkeavia ryhmiä pitkänä niin kuin kotona asumisen rajamailla keikkuvissa vanhoissa ihmisissä. Ja yksi on tietenkin äkillinen kriisi, äkillinen ennakoimaton kriisi, ja siihen meillä pitää olla valmius reagoida. Piipaa aina on olemassa kaikille kansalaisille. Ja sitten on tämä ryhmä, joka tarvitsee lyhytkestoista jotakin. Esimerkiksi kuntoutumista sairaalahoidon jälkeen tai jotakin muuta lyhytkestoista ja tavoitteellista. Se on eri konsepti kuin se, että nyt sä tarvitset sitten loppuun elämässä maailmantappiin sitten tätä säännöllistä seuraavaa vaihetta, joka on vaikkapa nimellä tavallinen tai vakaa palvelutarve. Mahdollisesti voi olla hyödyllistä erotella tässä ne, jotka kykenevät itsenäisesti hallitsemaan, päästään kelvolliset, kognitiivisesti hyvät, ja sitten ne, joiden kognitiivinen kyky on heikko, siis tämä muistisairaat, ei muistisairaat. Sitten neljäs hirmuisen
ongelmallinen ryhmä ja se, joka liittyy niihin Juhanin paljon apua tarvitseviin ongelmallisiin integroitaviin, on sellaiset epävakaat henkilöt, jotka tarvitsevat ajoittain päivystystä ja ajoittain sairaalaa ja paljon muuta. Ja näiden kanssa ennakoiva suunnittelu on sitten semmoinen asia, joka ei ole niin suuressa roolissa muiden kanssa. Ja sitten tämän sukulaisena on ei niinkään epävakaat, mutta muutoin kompleksisen avun tarvitsijat. Sitten pitää aina muistaa, että jotain pitää tehdä niille, jotka olisivat väliinputoajia. Yksi kaavio, joka kertoo siitä, että tämä on muuten todellisuutta. Mä olen katsonut RAI-arvioiduista suomalaisista, jotka joko asuu kotona tai ympärivuorokautisessa hoidossa, että miten se jakautuisi, jos otettaisiin sieltä kolme tällaista erillissegmenttiä. Yksi on se segmentti, jolla on CPS-3 tai enemmän, joilla siis on aika vaikea kognitiivinen ongelma, kuin iso osa tästä ryhmästä, joka on tuo vaaleansiniset pylväät, asuu kotona. Ja nämä nyt on maakunta-alueittain, ja siellä on osassa maakuntia, ollaan tuolla vähän yli 10%, 15%, ja osassa maakuntia ollaan jo lähempänä 30% näistä se aika vaikeastikin muistiongelmaisista, joiden palveluratkaisu löytyi kotona. Siis ei ole niin, että korkea muistiongelma olisi selvä kriteeri ympärivuorokautiseen hoitoon. Ei se toimi niin. Eikä myöskään, jos ADL-avun tarve on kolme tai enemmän, siis aika huomattava avun tarve. Näistäkin koko valtakunnan tasolla 15% asuu kotona. Ja sitten henkilöistä, joilla on molemmat nämä ongelmat, sekä kognitiivinen taso kovin heikko, että ADL-avun tarve suuri. Näistäkin koko valtakunnan tasolla melkein 10% asuu kotona. Siis segmentille löytyy muitakin ratkaisuja. Ja jos mennään kriteeripohjaisesti, niin toi kolme ja kolme ryhmä aivan varmasti ylittäisi minkä tahansa kunnan kriteerit ympärivuorokautiselle hoidolle. Nämä on kaikki, tässä on ikäraja 65 yli. Siis tämä on RAI-arvioitujen massa ja siellä on toki alle 65-vuotiaitakin siinä joukossa. Nyt mä en ihan varma, että rajasiksi mä tässä nyt, en mä tässä tehnyt ikärajausta kyllä. Joo, mutta siis valtaosin tämä on 65 yli. Tämä viesti tulee siitä, että tämä on 65-vuotiaita. Ei ollut tässä itse asiassa teknistä rajausta tässä kohdassa. Mutta se, miten tämä lähtisi toimimaan, olisi, että ratkaisuhakuisessa palvelukohdennuksessa perustana on se järjestelmällinen tarveprofiili tietenkin ja asiakaslähtöinen tavoitteisto, siis yhdessä asiakkaan tai hänen läheisensä kanssa mietitty, mikä on se sinun kohdallasi tärkeät tavoitteet. Käytössä on koko se palvelupaketti, joka on tiedossa ja Anja kuvaili, että Kaapolla pitää olla koko paletti käytettävissään ja sieltä sitten tämän palveluohjaajan pitäisi yhdessä asiakkaan kanssa löytää ratkaisu niihin avaintavoitteisiin, mutta kevyin mahdollinen ratkaisu niihin. Ja silloin strategisen ohjauksen tehtävänä on asettaa tälle segmentille ja tuolle ja kolmannelle segmentille tavoitellut palveluprofiilit. Ei niin, että tällainen segmentti tarvitsee aina kotihoitoa tai tarvitsee aina ympärivuorokautista tai tarvitsee aina omaishoitoa, vaan että tästä ryhmästä se nykyinen 50% siitä siirtyisi kohti sitä 60%, kun saa kotona asuvia palveluja esimerkiksi näin. Ja vielä yksi slaidi siitä, että jos mennään kohti tällaista ratkaisua, jossa siis se ydin on asiakkaan ongelma ja siihen haettu ratkaisu, sen sijaan, että se on palvelu, jossa sulla on kriteereitä, niin se vaikutukset palvelutarjontaan, joka siis ei ole vain politiikkaa, vaan se on myöskin markkinainnovaatioita ja teknologiaa ja kaikenlaista muuta, on
toisenlainen. Kriteeripohjainen johtaa siihen, että sitten tehdään tarjouspyyntöjä pakettiratkaisuille. Ja sitten se johtaa siihen, että ne tuotteet on sellaisia ainakin sen sopimuskauden ajan ja todennäköisesti pidempään, jolloin tuoterakenne on jäykkä. Ja se johtaa siihen, että innovaatiot on oikeastaan aika, ne on perusteltuja vain sen tuottavuuden näkökulmasta. Ja teknologia on perusteltua oikeastaan vain tuottavuuden näkökulmasta, siis vain kustannustehokkuuden näkökulmasta. Ei niinkään siitä, että löytyisi uusia ratkaisuja. Ja ratkaisuhakuinen malli voisi ainakin paremmin johtaa siihen, että kun tuotteena on se ratkaistu ongelma, niin se on keinoneutraalia ja voisi avata innovaatioympäristöä ja mahdollisuuksia siihen, että teknologia tuottaa jotakin sellaista, mitä ei tarjouspyynnön kirjoittaja osannut hoksata ollenkaan. No, kiitos Matti. Ja vaikka...